Sadonkorjuun aikaan maistuu erityisesti hyvä seura, hyvä tunnelma ja tietysti herkullinen ruoka. Maistuvaa jambalaya-kastiketta, sweet and sour kanaa ja luonnollisesti Uncle Ben's riisi. Uncle Ben's kastikkeet ja Uncle Ben's riisi onnistuu aina. Mä oon tehnyt päätöksen. Ei. Ei kun tää on nyt tässä. Tätä on patkuttu niin kauan, että ei tää tästä mihinkään muutu. So I say never look at life in black and white. Hyppy värikopiointiin on nyt helpompi kuin uskoitkaan. Kysy uuden Canon koloratuurin hintaa omalta Canon myyjältäsi. Ottaa rauhallisesti. 1.09 kaukopuhelu on alkuillasta aamuun edullinen. Alo. Satumaiset synttärit Sotkassa. Tässä on niin hyvä tuoli, että viimeksi ne loppuivat Sotkasta kesken. Ei ihme, kun säätyy joka suuntaan ja kaasujousi ja kaikki. 3 eri väriä. Alle 300. Ja taas ne loppuu kesken. Hae heti. Vaikka lahjaksi. Uusi Whirlpool Sixth Sense on ylivoimainen ajansäästäjä. Se takaa puhtaan pyykin jo 30 minuutissa. Säästä vettä, energiaa ja aikaa. Valitse Whirlpool.